No niin, hyvät ystävät. Tervetuloa. Pieni tietoisku allergisesta reaktiosta rokotteista ja allergisten rokottaminen on päivän teema. Minun nimi on Mika Mäkelä. Mä toimin kliinisen allergologian professorina ja iho- ja allergiasairaalan vastaavana ylilääkärinä. Tehnyt tätä hommaa 30 vuotta allergioiden ja astman ja immunologian piirissä ylikin. En kehtaa sanoa kuinka kauan, mutta mä olen ollut pääsääntöisesti HUSin konsultti näissä rokotereaktioissa nyt tämän koronahomman aikanakin, ja otin tämän asian esille jo, kun tiesin, että tästä aikamoinen härdeli tulee heti, kun me rokotteita koronan kanssa saadaan, ja lähdin valmistelemaan näitä asioita oikeastaan tuolta joulukuun alusta lähtien jo vähän etukäteenkin ennen rokotusten käynnistymistä, ja tähän liittyy muutamia asioita, joista mä toivon, että tämän esityksen jälkeen teille jää jonkinlainen käsitys. Ja tietysti tärkein on se, että mikä on anafylaksia ja milloin epäillä aidosti rokoteallergiaa. Kun lähdetään pohtimaan rokotusreaktiota, ja te olette siinä toki kaikki ammattilaisia, niin siinä on muutamia hyviä asioita. Nämähän on THL:n omilta nettisivuilta, joka on varsin hyvä yhteenveto, eli mitä oireita ilmeni. Se on todella tärkeää, ja me selitän hetken päästä miksi. Mikä oli luonne ja voimakkuus, myös sama juttu, millä aikavälillä rokotuksesta oireet tulivat, hoito, miten nopeasti oireet menivät ohi, monesko rokoteannos, ja sitten jonkinlainen kannanotto, voisiko tämä olla siihen rokottamiseen liittyvä asia. Onko siinä ajallinen yhteys, sopisiko se ylipäänsä rokotteen aiheuttavaksi, tai olisiko joku muu vaihtoehtoinen selitys olemassa. Itse kun olen näitä rokoteallergia-asioitakin pitkään harrastellut ja ollut mukana erilaisissa jutuissa, niin me teemme jo 14 vuotta sitten tuli ulos meidän työryhmän kriteeristö sille, että miten me rokoteanafylaksioissa annetaan ihmisille oikeastaan algoritmi käteen, jolla voi arvioida, että oliko se tapahtunut reaktio todellakin anafylaksia. Ja me ympäri maailmaa olevien ihmisten kanssa mietittiin tätä vuoden päivät varmaan ja luettiin kirjallisuutta ja yritettiin omien kokemustemme ja näkemystemme pohjalta tehdä mahdollisimman objektiivinen algoritmi. Ja se perustuu siihen, että me arvioidaan oireita. Ja nyt tässä slaidissa teidän ei mennä näitä yksityiskohtaisesti läpi. Teidän pitää katsoa näitä rauhassa itseksenne näitä oireita, jotta te tajuatte tämän juonen. Eli on pääkriteerit, major criteria, ja on sivukriteerit, minor criteria. Ja nyt miten se sitten katsotaan, kun on ilmoitus tullut, tai että te olette itse hoitanut potilasta, jolla on tällainen eventti ollut niin sanotusti. Nyt anafylaksian oleellinen juttu on, että se etenee nopeasti oireiden ja löydösten suhteen, ja siinä on aina vähintään kaksi elinsysteemiä mukana. Ja me jaoteltiin tämä oikeastaan kolmeen erilaiseen varmuusluokkaan, ja tämä on ainut anafylaksian guideline maailmassa, jossa on todellakin tehty edelleen näin, eli level 1, level 2 ja level 3 diagnostinen varmuus. Ja näitä äskeisiä kriteereitä katsomalla uskallan väittää, että jokainen reaktio on luokiteltavissa siihen, että oliko se anafylaksia. Ja mä otan esimerkin omaisesti jokaisesta näistä varmuustasosta kombinaation. Otetaan ensin tuo ykkönen. Yksi ihooire ja vähintään yksi kardiovaskulaarinen pääkriteeri tai yksi pääkriteeri hengitystieoireista. Ja nämä tarkoittaa aidosti vaikkapa hengitysteiden ahtautumista niin, että stridor on kuultavissa tai kardiovaskulaarisesti verenpaineen romahtamista. Ei pelkkä pyörtyminen, se ei ole kardiovaskulaarioire sinänsä, vaan osoitettu verenpaineen putoaminen ja obstruktio esimerkiksi. Se on taatusti anafylaksia. Kun mennään hieman epävarmemmalle tasolle, esimerkiksi kuitenkin hypotensio ja hengityksen vinkuna, nämä täyttää yhtä hyvin, tai meillä voisi olla hengitysteistä kuuluva, kurkunpään tasolta kuuluva stridor ja oksentelu. Tästäkin tulisi varsin suurella tarkkuudella anafylaksia. Ja esimerkiksi ruoka-allergiapotilaat, joita hoidan varsin paljon, heillekin me opetamme tämän tyyppistä systeemiä adrenaliinikynän käytössä. Eli ei tarvitse olla aina se ikään kuin kardiovaskulaarinen oire siellä, vaan se voi olla todellakin vaikkapa voimakas oksentelu ja ihooirekin. Level 3
mennään sitten jo hieman epävarmempiin ja heikompiin kriteereihin, mutta kuitenkin vielä sieltäkin. Jos meillä olisi vaikkapa yskä ja ripuli ja kutina, tämäkin voidaan jollakin tasolla laskea anafylaktiseksi, eli yleistyneeksi allergiseksi reaktioksi, vaikka ei kyseessä olekaan anafylaktinen shokki. Anafylaktinen shokkihan kuitenkin tosiasiassa anafylaksiossa on harvinainen ja harvoin etenee onneksi siihen saakka. Tärkein erotusdiagnostiikan kannalta on aina tämä vasovagaalinen reaktio. Rokotteisiin, niin kuin tiedätte kaikki, liittyy todella paljon pelkotiloja ja jännitystä. Ja se on otollinen hetki aina saada aikaiseksi vasovagaalinen reaktio. Eli tyypillistä anafylaksialle on, että se alkaa minuuttien tai tyypillisesti 30 minuutin kuluessa siitä pistoksesta, kun taas vasovagaalinen reaktio tulee välittömästi, jopa sen injektion aikana tai heti sen jälkeen. Hengitys on yleensä poikkeava todellakin anafylaksiassa, kun taas vasovagaalisessa reaktiossa korkeintaan potilas kiihtyvästi hengittelee. Sydän- ja verenkiertoelimistössä on joko nopeapulssisuus tai hypotensio anafylaksiassa, kun taas vasovagaaliselle on tyypillistä määritelmällisesti, kun vagusreaktio tulee, niin sydäntä ikään kuin hidastetaan, ei nopeuteta, ja tulee myöskin jonkin verran verenpaineen laskua. Iho ei ole päinvastoin, kun ihmisellä on usein kuvitelma, että anafylaksian potilas olisi kalpea. Käytännössä he ovat lähestulkoon aina hyvin punoittavia, iho kutisee, turvotuksia nähtävissä, nokkosihottumaa, kun taas vasovagaalisessa reaktiossa ollaan kylmän hikisiä kalpeita. Ja tämä on nimenomaan tyyppioire vasovagaalisessa pelästymisreaktiossa. Suolistossa vatsakouristukset on tavallisia, mutta vasovagaalisessa reaktiossa enemmänkin pahoinvointia ja oksentelua, mutta nämä voi kyllä olla myös yhtä hyvin anafylaksioireita, että sitten mennään jo vähän epävarmemmalle tasolle. Hermostossa selkeä tajuttomuus tai tajunnan tason lasku, vähäinen vaste alarajojen ylösnostolle, vasovagaalisessa reaktiossa taas aina kun se pitäisi potilaalta nostaa ne alarajat ylös, niin saadaan hyvä vaste nopeasti siihen. Se, mitä jokaisen terveydenhoitajan ja lääkärin, jotka on rokotustilanteessa ja rokotusreaktioita hoitamassa, pitäisi muistaa on, että objektiivisuus on kaiken A ja O. Eli jos epäillään hengitysvaikeutta, se on hyvin usein kuitenkin se tavallisin oire siellä ihooireen lisäksi, mä en haluaisi nähdä tällaista, mikä on yhdestä sairauskertomuksesta todellakin. Mä oon varmaan nyt tuollaisen hieman toista sataa rokotereaktiota konsultoinut tähän mennessä. Ja yhdessäkin luki keuhkoista auskultoiden ei vinkuna tai rahinaa, ehkä aavistus obstruktiivisen oloinen. Itse olen ollut 30 vuotta keuhkolääkärinä toiminut tässä allergologina ja en kyllä ole tietoinen edelleenkään, että mikä se ehkä aavistus obstruktiivisen oloinen oikeastaan on statuksessa. Eli kyllä sieltä pitäisi mitata PEF, jos epäillään hengitysvaikeutta. PEF-mittareita on kyllä jokaisessa terveydenhuollon yksikössä, tai jollei ole, niin pitää hankkia, ei maksa kuin 15 euroa. Kirjataan objektiivisesti, onko hengitystyö lisääntynyt, mikä on hengitysfrekvenssi, onko stridoria tai vinkunaa, ja onko näkyvää turvotusta huulten, kielten, nielun, huulan, laaryksin alueella. Kun akuutissa vaiheessa epäillään rokoteanafylaksiaa, niin me toivottaisiin, että potilaalta päivystyspoliklinikoilla, ja jos on vaikka terveyskeskuksenkin tai rokotuspaikan yhteydessä suinkin mahdollisuus tehdä tämä serumin tryptaasinäytteen ottaminen, niin otettaisiin se. Se kertoo kuitenkin paljon, mielellään 30-90 minuutin kuluessa reaktiossa. Jos tämä varmuuskriteerit täyttyvät ylipäänsä, niin konsultoidaan sitä oman yliopistosairaalan allergologia tai sitten HUS-IHO- ja allergiasairaalan allergologia jatkotoimista. Ja me halutaan tietysti, että näistä tehdään aina Fimean rokotteen haittavaikutukset ja tehdään mielellään anafylaksia-ilmoitus myös HUSin IHO- ja allergiasairaalaan. Ja me yritetään selvittää näitä rokoteanafylaksioita, niin me toivottaisiin tietysti, että allergeenin laboratorioon oltaisiin myös yhteydessä ja saataisiin jopa serumenäytteitä kerättyä. Meillä on tarkoituksena yrittää hakea tätä IgE-välitteistä responssia, mikäli näissä mukana on. Mennään hetken päästä tarkemmin siihen, niin näiden näytteiden avulla ja tavataan näitä potilaita täällä aktiivisesti. Nythän kaikki nämä rokotteet periaatteessa alkavat olla teille tuttuja, adenovirusvektorit,
inaktivoidut koko virusrokotteet, joita ei vielä Suomessa ole ja ehkä ei tule edes meidän käyttöön, ja lähetti-RNA-pohjaiset Pfizerin ja Moderna, kovin jo tuttuja. Ja sitten ehkäpä Suomeenkin tulee tämä rekombinantti proteiinirokote Novavax, joka on ollut aika hyvä tutkimuksissa myös. Pfizerin rokotusten alkaessa ensin tuolla Briteissä raportoitiin kahdella henkilöllä anafylaksia, ja tähän meni johti hyvin nopeasti siihen, että aiemmat anafylaksiat katsottiin kontraindikaatioksi, mutta onneksi tästä hyvin nopeasti tultiin sitten FDA:n ja CDC:n suosituksia siihen, että poistettiin tämä aiempi anafylaksia, koska siinä ei ollut logiikkaa, eikä se ole näyttänyt olevan millään lailla merkityksellinen. Eli tänä päivänä me ajatellaan, että ei niillekään, joilla on ollut aiempi anafylaksia, sinänsä mitään erityistä varotoimenpidettä tarvitse välttämättä tehdä. Nyt tätä haittavaikutuskeräystä on tehty todella hienosti ympäri maailmaa. CDC:llä on aivan loistava VAERS-järjestelmä, jossa potilaille ollaan yhteydessä kännyköiden kautta ja vielä soitellaan tarkentavia tietoja siitä reaktiosta. Ja sitä kautta ollaan jo saatu varsin hyvä kuva tällä hetkellä käytössä olevien rokotteiden vaikutuksista. Ja siellähän toki nämä paikallisreaktiot korostuu jälleen kerran, mutta siellä on aika paljon myöskin systeemisiä oireita, ja hetken päästä niistä ei vielä enemmän. Anafylaksiat, varsinkin alkuvaiheessa, niitä tuli todella paljon, ja se on hyvin tavallista. Ensin raportoidaan suurella innokkuudella ja hyvin pienellä kynnyksellä erilaisia tapahtumia anafylaksioiksi ilman, että niistä nämä kriteerit, mitä äsken nämä Brighton-kriteerit on katsottu läpi. Ja siinä vaiheessa, kun nämä ensimmäiset raportit tulivat, niin puhuttiin, että ne oli noin 40-vuotiaita, jotka olivat saaneet tyypillisiä aikoja juuri tämän rokotuksen antamisen jälkeen. Ei ollut selkeää tämä, oliko ykkös- vai kakkosrokotteesta se tieto. Nyt tämä VAERS on käytettävissä, se on hieno järjestelmä, ehkä teistä moni on sitä käyttänytkin, se on netissä saatavilla, sieltä voi itse penkoa dataa ja siitä itsekin aina silloin tällöin katson ja eilen varmistin näitä, niin nyt tämän Jenkkis VAERSin järjestelmässä on raportoitu hieman yli 1000 anafylaksiaa ja ajattelee, että Jenkeissä on rokoteannoksia annettu jo yli 200 miljoonaa, niin varsin pienistä luvuista me puhutaan. Mielenkiintoista on, että siinä alkuvaiheessa, jos näette tämän mun kursorin toivottavasti, niin alkuvaiheessa niin siinä joulu-tammikuun kohdalla, kun rokotteita oli annettu vasta muutaman miljoonen, niin näytti siltä, että Pfizerin rokotteisiin liittyy noin 1/90,000 pistosta kohden anafylaksia, kun Modernassa se olisi ollut 1/4 vain tästä määrästä. No nyt kun katsoin niitä todellakin, niin tämä ero on jo paljon paljon pienempi, eli Pfizerillakin se tulee alaspäin se luku, ja toisaalta Modernalla se on mennyt vähän ylöspäin, mutta ehkä me puhutaan siitä todellisesta anafylaksiariskistä tällä hetkellä jossakin 1/50,000, tai mitä se sitten lopulta tulee olemaan, kun Brighton-kriteereillä on tarkasteltu kaikki tapahtumat jälkikäteen. Sitähän ei näissä VAERSin systeemeissä ole tietenkään tehty. Aina kun mietitään, onko siellä IgE-välitteistä reaktioita, niin meidän pitää katsoa niitä aktiivikomponentteja, mitä siellä rokotteessa on sisällään. Ja tässä on siis Pfizer vasemmalla, sitten keskellä Moderna ja oikealla AstraZenecan rokotteet. Nämähän on täysin toisen tyyppisiä rokotteita kuin mitä meillä on tällä hetkellä rokotusohjelmassa käytössä olevat myös allergologin kannalta. Eli täällähän ei ole lainkaan proteiinia. Ja kaikki allergiset reaktiot, mitä me ollaan tyypillisesti hoidettu rokotereaktioina, niin ne ovat proteiinirokotteita. Nyt me puhutaan RNAsta tai sitten adenoviruksen osalta tietysti kantajaviruksessa on sitä proteiiniakin mukana. Mutta pohjimmiltaan aivan erilainen lähtökohta. Sen sijaan nämä on nanopartikkeleita, lipidit, nanopartikkeleita, kaikki, jossa korostuu se, että siellä on muita aineita, niin kuin esimerkiksi PEG, polyetyleeniglykoli, joka tiedetään, että se voi olla allergeeni, jopa IgE-välitteisesti, mutta harvoin sitä kuitenkin. Sitten siellä on esimerkiksi Moderna-rokotteessa on tämä trometamiini,
joka on nostettu vähän sieltä esille. Me tiedetään, että on ollut yksittäisiä potilaita, joilla on tullut varjoaine anafylaksia aiemmin, varsinkin näitä galliumia sisältäviä varjoaineita, joilla sitten on anekdotaalisesti kuvattu muutama anafylaksia, jota on pohdittu, voisiko se olla trometamiini. Trometamiinihan käytetään esimerkiksi kosmetiikassa jonkinlaisena biologisena stabilaattorina, ja tämä ei ole mikään iso ongelma ollut koskaan, ja edelleen tämä asia on kesken, mutta tätä kuitenkin maailmallakin selvitellään. Astran rokotteessa on polysorbatti 80, joka on sokeripohjainen molekyyli, jolla saattaisi olla ristireaktioita PEGin kanssa, mutta käytännön tasolla ilmeisesti näin ei juurikaan ole. Eli kummastuttaa tämä edelleenkin, että miksi voisi sitten anafylaksia syntyä, jos anafylaksia yleensä on kuitenkin IgE-välitteinen reaktio proteiineille. No, tämä PEG todellakin on nostettu ja se on edelleen meillä pohdinnoissa läpi maailman, voiko se olla merkityksellinen. Polysorbatteja ja PEGiähän on käytössä yli 1000 lääkkeessä, eli mikään uusi asia se ei ole. Ja loppupeleissä niin kuin me nähdään äärimmäisen harvoin mistään pegyloiduista syöpälääkkeistä ja muistakaan mitään anafylaksioita. Eli käytännössä kuitenkin on ollut todella turvallisia. Ja tämä on se yksi asia, mitä me yritämme tehdä tällä hetkellä. Eli me katsomme, että onko näillä, joilla on PEG-yliherkkyys tunnistettu vaikkapa ihopistokokeilla aiemmin, mutta onko heillä todellisuudessa sitten anafylaksioita. Ja toistaiseksi meillä on ollut yksi potilas, joka on meille tullut selvittelyihin, jolla oli aiemmin tunnistettu PEG-allergia. Vieläkään meillä ei ole siis lopullista vastausta tämän suhteen. Me tutkitaan basofiilien aktivaatiotestillä. Tämä on tällainen laboratoriossa tehtävä allergologinen kehittyneempi tutkimus, jossa potilaan soluja eristetään sieltä basofiilit, katsotaan niiden aktivaatiota allergeenin läsnä ollessa. Ja maailmalla on nyt kuvattu muutama tällainen positiivinen vaste Pfizerin rokotteesta niillä potilailla, joilla on PEG-herkistyminen osoitettu. Astran tämä polysorbatti-asia, ehkä senkin vuoksi, että Astran rokotteen määrät on kuitenkin jäänyt paljon pienemmäksi, niin tämä ei ole nyt millään lailla meille avautunut eikä selventynyt enempää tässä matkan varrella. Se, mitä on nyt todettu, on kuitenkin, että PEG-allergiset voitaisiin rokottaa aivan hyvin Astran rokotteella, mutta nostetaan silloin sitten tarkkailuaikaa 30 minuuttia. Moni kysyy sitten, että erilaisista potilaista, jos on ollut erilaisia allergioita, mitä sitten pitääkö ottaa jotakin erityisiä varotoimia tai milloin rokotus on peräti kontraindisoitu. Ja vastaus on, että yleisesti ottaen näitä tilanteita on äärimmäisen vähän. Jos todellakin olisi tästä samasta rokotteesta jo tiedossa, että on saanut anafylaksian, silloin me ei sitä annettaisi. Ja näitähän meillä toki nyt sitten on ollut jo, niin Pfizerilla kuin Astran rokotteella. Jos on ollut Pfizerin rokotteesta anafylaksia, niin me ei kyllä tällä hetkellä suositella sitäkään, että Modernaa ottaisi toisen, koska loppupeleissä siinä on hyvin samantyyppiset sisuskalut lainausmerkeissä. Aika tulee sitten näyttämään, että joskus kun CureVac tulee markkinoille, CureVacissahan on toisessa muodossa, vähän toisen tyyppinen se lähettejärana, se on niin sanotusti luonnollisempi lähettejärana kuin Modernalla ja Pfizerilla, jossa on korvattu se urasiili siellä pseudourasiililla, niin saa nähdä, että voisiko sitä sitten ajatella, mutta siihen ei vielä kyllä voi kannanottoa tehdä. Jos on ollut aiempi rokoteanafylaksia tai lääkeanafylaksia, jotkut maat on suosittaneet, että silloin ikään kuin oltaisiin jo vähän edes vara-asennossa niin, että pidennetään varoaikaa 30 minuuttiin normaalin 15 minuutin sijaan. On haettu sitä, että olisiko täällä jotain varsinaista ennustettavuutta, mutta ei sitä vieläkään ole kovin selkeänä näkynyt. Eli emme pystytä edelleenkään sanomaan, että kannattaisi niitä, joilla olisi ollut biologisesta lääkkeestä tai rokotteesta aiempi anafylaksia, että niitä suhtauduttaisiin heihin eri tavalla. Muutama sana sitten vielä näistä paikallisrokotteista. Tässä tuli juuri ulos Lancet Infectious Diseasesissa erittäin hyvä artikkeli, jossa on katsottu sitä, että täällä yläosassa taulukkoa on systeemiset oireet ja täällä alhaalla on paikalliset oireet. Ja sitten katsotaan osuutta potilaista, kuinka monella on tullut reaktioita
Pfizer-ykkösestä, Pfizer-kakkosesta tai Astran-ykkösestä. Siinä ei ollut potilaita riittävästi, joilla olisi Astran-kakkosta päästy katsomaan. Mutta näette, että se mikä on varmaan kaikille tullut jo tutuksi on, että Pfizerin rokotteesta toisella kerralla tulee enemmän erilaista pahoinvointisuutta, päänsärkyä, kuumetta ja niin edelleen. Ja se on ihan selkeästi näin, mutta sen sijaan paikallisoireissa sitä ei näy kovin selkeänä. Se on voimakkaammin täällä vielä systeemioireissa. Ja se, mikä me ollaan myös nähty, että Astran rokotteella tulee ykkösestä paljon enemmän systeemireaktioita kuin tulee Pfizerin ykkösreaktiosta. Sitten on kuvattu näitä ihoreaktioita, jotka on oma juttunsa. Niistäkin meiltä toki konsultoidaan, ja nyt kuvattiin New Englandissa tuossa maaliskuussa hienosti tällainen pieni potilassarja, jossa oli ykkös- ja kakkosannokseen liittyen katsottu vähän tällainen niin kuin erytema fixum tyyppinen ihoreaktio, ja siellä otettiin joltakin potilaalta jopa ihobiopsia ja katsottiin, mitä siellä on. Ja ne hyvin epäspesifinen tulehdus, jossa oli mukana eosinofiileja ja syöttösoluja. Ja tärkeintä oli se, että vaikka ykkösannokseen oli liittynyt tällainen isokin ilkeän näköinen punottava ihoreaktio, niin puolelle ei sitä uusintareaktiota tullut, ja 3/12 se oli jopa lievempi. Eli ainoastaan 1/4 se pysyi edes samanlaisena, joten tällainen paikallinen isokaan ihoreaktio ei todellakaan ole este sille, että potilasta ei voisi rokottaa sitten toisen kerran. Otin 2 potilastapausta, ja nämä on hyvin tyypillisiä, mitä minulle on tullut paljon tässä matkan varrella. 45-vuotias nainen, ei allergioita eikä aikaisempaa poikkeavaa rokotusreaktiota. 2 minuuttia rokotuksen jälkeen olo yhtäkkiä heikkeni, alkoi täristä horkkamaisesti, suu kuivasi, potilas voi pahoin. Ensihoitotiimi paikalle, mutta siellä kuitenkin verenpaine pikemminkin koholla, happisaturaatio ongelmaton. Aloitettiin nestehoito, nämä väheni, väistyvät kokonaan 1/2 tunnissa ilman lääkityksiä. Arviopäivystyksessä oli lopulta vasovagaalinen reaktio, mutta potilas otti minun yhteyttä ja useammankin kerran, koska hän kuitenkin epäili anafylaksia. Siellä onneksi oli vielä se serumikin tallella, josta määritettiin tryptaasi, joka oli hyvin alhainen, ja mä vakuutin häntä, että todellakin tämä vielä yhdessä tämän koko historian kanssa sopii. Vasovagaalisen reaktion ja riski anafylaksella on äärimmäisen pieni, ja hän todellakin sitten sen otti, ja se kaikki meni hyvin, hänelle ei tullut mitään siitä kakkosesta. Toinen 60-vuotias mies. Nuoresta siitepölyä eläinallergiat, urtikaria jaksoja, korkea totaali IG, infektioherkkä. Hänellä Pfizerin rokotteen jälkeen 2 tunnin kohdalla paikallinen olkapääoire, mutta lisäksi hänen omin sanoinsa olo tuntui hiukan hassulta, ikään kuin tunsin kädet ja jalat koko ajan. Seuraavana päivänä illan mittaan huonovointisuutta, ja hän heräsi, hän sanoi itse 38 tuntia rokotuksesta huonoon oloon ja huimaukseen, ja siihen liittyy sitten fulminantti ripuli, joka toistui pari kertaa, kunnes vointi normalisoitui. No, tästä voi nyt sitten spekuloida, ja näistä todella monista voi spekuloida, onko tässä komplementti mahdollisesti ollut siinä. Me ajatellaan, että anafylaksioissakin loppupeleissä voi ollakin komplementtipohjainen reaktio pikemminkin, vai oliko tässä sitten loppujen kuitenkin päällekkäin joku vatsatauti. Me tiedetään, että tämä proteiiniekspressio siellä lihaksessa alkaa hieman eri aikoina eri potilailla, ja se voi olla, että se akuutti immunireaktio sitten ajoittuu ja voimistuu vähän eri tavalla, ja se voisi selittää sitä vaihtelevuutta alkamisajan kohdan suhteen, joka selvästi on näissä myöhäisreaktiossa 1 päivästä jopa viikkoon. Tyyppikysymyksiä, joita mä olen saanut ennen rokotusta, on esimerkiksi tällainen kollegan lähettämä kysymys. Meillä infektiopotilaita hoitava sairaanhoitaja saanut toisesta influenssarokotteesta allergisen reaktion, huuliturposi, raskas hengittää, punaisia näppyjä, kumiallergikkoina ja alusousujen reunat herneenpalon kokoisilla sormenmittaisilla kohoumilla. Eli onko tämän reaktion jälkeen suotavaa ja turvallista ottaa koronarokotetta? Ja vastaukseni hänelle oli, aiemmat reaktiot muille rokotteille ei ole määräävä tekijä reaktioiden syntyyn, koska aiemmin käytössä olevissa rokotteissa ei juurikaan ole yhteisiä komponentteja COVID-rokotteiden kanssa. Ja en ole kuullut sitten hänestä tämän jälkeen. Uskon ja toivon, että kaikki on mennyt hyvin.
Summa summarum, allergisten rokottaminen, aiempi ruoka-allergia, hengitysallergia, pistiäisallergia ei ole vasta-aihe. PEGistä, jos todellakin siellä on herkistyminen osoitettu, on ollut allergologisissa selvityksissä aiemmin, ei rokoteta lähetti-RNA-rokotteilla. Muille aiemmin osoitetusti anafylaksian injektoidusta lääkeaineesta tai rokotteesta saaneille voidaan antaa rokote, mutta seuranta-aika on 30 minuuttia ja tämä on se WHO:nkin suositus. Siedätyshoitopotilaita on kohtalaisesti Suomessa 6-7000 kappaletta ja heille kielenalussiedätyksen annostelua ei tarpeen muuttaa. Pistossiedätyksissä annetaan se rokote viimeistään tai aikaisintaan viikkoa tähän siedätyspistokseen liittyen. Tähän ja muistutan todellakin kaikkia siitä anafylaksian kriteeristöstä ja toivon, että jaksatte käydä sen läpi rauhassa. Kun siitä muutaman kerran harjoittelee ja tekee mielessään, niin se anafylaksia tulee paljon tutummaksi ja osaa aidosti rauhoitella sitä myöden paljon paremmin niitä potilaitakin ja ottaa niitä turhia pelkoja pois. Kiitos.